Sampo. Kalevalan keskeisin ja huimin seikkailu, miekan ja kanteleen laulu. Sampo, tarinoista mystillisin, jonka arvoitusta ei kukaan ole kyennyt ratkaisemaan, saapuu nyt valkokankaille loisteliaana värielokuvan. Mutta niin kuin koski syöksee kuohujaan, ja niin kuin tuuli kiitää levottomana ikihonkien latvoissa, niin palaa myös levottomana nuoren lieto lemminkäisen veri seikkailuihin ja vaarojen teille. Tuolla Pohjola pimeä, mahtavan louhen valtakunta. Sampo! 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 Joko on meille Sampo saatu? Kalkuteltu kirjakansi. Arvoa hyvä emäntä! Yksi on taitava tako ja kirjokannen kalkuttaja. Kuka? Se on Seppo Ilmarinen. Tako ja iän ikuinen. Kalevalan kankahilla. Taijatko takoa Sammon? Taijanpa takoa Sammon. Kun olen taivoa takonut. Terve tänne tultuasi ylimmäksi ystäväksi, viikkoiseksi vierahaksi. Oi sie tiehyt, hieno hiekka. Etkö nähnyt poikoani? Tuopon lieto lemminkäinen kovin on paikassa pahassa, sumun synkään seassa. Varo, Kalevalan heimo, jo kulkee turma heleitä lehtojasi. Kohta on katoava auringon kehrä siniseltä taivaltasi. Jo tuli totinen turma. Lähtekämme Pohjolahan. Päivä tuolta päästä nähän. Ylös miehet miekkoinensa. Kansa kaikki kalpoinensa. Kalevalan miekkamiehet. Sieltä saapuvii satoja. Tunkevi tuhat lukuja. Aurinko kohoat! Päivä kaunis kalliosta! Satu Sammosta. Valtava elokuvaelämys kaikille.